Kokonaisturvallisuus virallisesti on yhteiskunnan elintärkeiden toimintojen turvaamista, joka tarkoittaa sitä, että 7 elintärkeitä toimintoja alkaen valtion johtamisesta henkiseen kriisin kestokykyyn turvataan. Ja siellä niissä muita 5 on olemassa muun muassa sotilaallinen puolustuskyky, Suomen puolustuskyky, sisäinen turvallisuus ja niin edespäin. Toinen asia kokonaisturvallisuudessa on toimijat. Toimijat ovat sinä ja minä, joka tarkoittaa sitä, että yhteiskunta yhdessä. Eli sisältö, yhteiskunta yhdessä, on viranomaiset, elinkeinoelämä, järjestö ja kansalaiset. Tämän kaiken me esitämme kokonaisturvallisuusmessuilla. Uskon, että siellä on paljon katsottavaa ja koettavaa. Tervetuloa messuille.